Tervetuloa Sisunautin mallivastauskurssille. Tämä on nyt eka kerta tämmöinen oppitunti täällä mun uudessa kodissa. Ja värit sopivat hyvin tähän näin, koska on vähän oranssia tuolla ja sitten täällä. Niin Sisunautin mallivastauskurssi ja tämä on ihan viimeinen oppitunti. Anteeksi, jos joku olisi tulossa perjantaina. Mä en voi pitää perjantaina tuntia, siksi meillä on jo nyt torstaina oppitunti. Ja viimeinen kappale, yhteiskunta. Eli tässä on tämä koodikuva, yhteiskunta. Ja jos sulla on kirja, sivu 73. Aloitamme siitä. Raisan kanssa oli tiistaina lämmittelytehtävä ja oli dialogeja. Ne olivat tässä ensin. Voit katsoa videon, jonka julkaisin eilen Raisan tunnista. Ja sitten täällä on reagointitehtävät. Ja nyt me tehdään nämä mielipiteet ja kertomisen tehtävät. Ja onneksi mä sain tänne ainakin pari opiskelijaa mukaan, ja sijani ainakin pystyy puhumaan, niin me voidaan aloittaa. Niin mennään tähän meidän sisunauttitehtävään, ja täällä on nyt kertomisia, kolme kertomisen tehtävää. Suomen kansalaisuus, politiikka ja kotoutuminen. Sirin, sä puhut turkkia ja suomea? Puhutko muita? Mä puhun englantia. Sä puhut Turkkia. englantia? Joo. Joo, okei, okay. Minä. No niin. Joo, hyvä. Joo. Okei. Mikäs näistä olisi sulle hyvä? Kotoutuminen tarkoittaa aikuiset tai No se voi se voi. Joo. tarkoittaa ulkomaalaiset. No, Ulkomaalainen. joo, kyllä. Tai Eli integraatio, eli kun tulee muuttaa toiseen maahan, okei. niin miten hyvin Joo. prosessi Joo. menee? Miten Joo. prosessi menee? Joo, ymmärrän nyt. Niin. Okei. Mä voin puhua Joo. tästä. Okei, joo. Sitten. Sä voit ihan vähän ajatella, niin mä selitän sillä aikaa Joo. Sirinille tämän tehtävän. Eli Sirin, tämä on nyt B1-tason tehtävä. Eli tämä on vielä vaikea sinulle, mutta sä voit vähän kuunnella ja voit ehkä vähän kommentoida. Gianni saa 1,5 minuuttia aikaa puhua tästä teemasta. Ja täällä on vähän apukysymyksiä. Teema on integraatio. Miten integraatio Suomeen meni? Mikä on positiivista, mikä on negatiivista? Ja onko ollut kursseja? Mitä ajattelet? Ja onko joku ihminen, joka auttaa? Mä laitan sijani sulle myös kellon. Joo. Näin. Joo, okei. Okay. Eli oletko valmis? Joo, vain No niin, valita. hyvä. Joo. Aloita puhuminen, nyt ole hyvä. Minun kotoutumis aloitti 5 vuotta sitten. Minä olin
osallistuin MLL Mannerheim Association. Siellä minä voin puhua suomalaisen kanssa, myös ulkomaalaisen kanssa. Minä kolme vuotta sitten. Sen jälkeen minä aloitin työ, mutta toisaalta puhimme paljon englantia ja en ymmärsin paljon suomen kieliä. Mutta nyt yksi vuotta sitten minä olin kotoutumiskoulun ja nyt minä puhun parempi suomen kieliä. Mun paras kaveri auttaa nyt minua paljon, kun mä sanoin hänelle antaa viesti vain suomeksi joka Kiitos. päivä. Joo, hyvä. Mä stoppaan tähän. Eli sun paras kaveri auttaa mua ja mä kirjoitan tähän näin, että me viestittelemme vain suomeksi. Se on tosi hyvä idea, koska silloin sä tosi elämäntilanteissa opit suomea. Onko Joo, se ollut vaikea? se on ollut aluksi ollut vaikea, koska minä en ymmärrä ja tarvitsin kantaa kaikki, Niin. mutta nyt en kanta, minä en kanta tai en kanna englanniksi ei enää, nyt minä ymmärrän. Joo, se on sellainen joka päivä tapa, millä voi koko ajan oppia lisää ja lisää uusia sanoja ja fraaseja myös. Joo, eli 5 vuotta sitten ja sä osallistuit Mannerheimin, se on tosi pitkä se assosiaation nimi, Mannerheimin lastensuojeluliiton toimintaan, tämä on niin kuin activities. Olitko sä Joo. vapaaehtoinen siellä? Joo, olin sitten ja vielä olen. Mä laitan tähän, koska se olisi hyvä sana vielä lisätä. Eli vapaaehtoisena ja siellä sä puhut suomalaisten ja ulkomaalaisten kanssa. Ja sitten mä laitan tähän, Joo. että menin mukaan toimintaan 3 vuotta sitten. Joo. Sitten ja jatkan edelleen. Ja Joo. sitten sä aloitit työn, mutta töissä te puhuitte paljon englantia ja sitten sä et oppinut paljon suomea. Joo. Eli milloin sä aloitit kotoutumiskoulutuksen? Vuosi sitten. Vuosi sitten. Joo. Joo. Tästä hetkestä. Tai Joo. Vuosi sitten se tältä riittää hetkellä, kyllä. from this moment. Joo, Joo. joo. Tästä hetkestä vuosi sitten. Tästä Mutta hetkestä. ei sitä tarvitse sanoa, se on jo tässä. Et vuosi sitten mä aloitin Joo. kotoutumiskoulutuksen ja se auttoi ja selvästi prosessi. Ja se on, siitä tulee myös motivaatiota, kun huomaa, että oma prosessi menee eteenpäin. Joo, kun sinä huomasit, että se toimii. Niin, kyllä. Joo. No, nyt sulla on hyvä tilaisuus harjoitella toista teemaa. Haluatko puhua vielä toisen kertomisen tehtävän täältä? Minä. Joo. Joo, minä joo Koska voin. Aishu ei voi valitettavasti puhua nyt, että hän varmaan haluaisi puhua, mutta hän on töissä. Okei. Okay. Sitten
Politiikka ei ole minun, Joskus voi olla hyvä ei ottaa myös, kiinnostaa minua. niin, mutta joskus täytyy ottaa myös Joo, sellaisia voi aiheita, olla. jotka ei ole ihan omia. Joo, mutta voin puhua Suomen kansalaisuus ehkä. Joo. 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 Haluatko ihan vähän aikaa ajatella sitä? Ja ehkä ei, koska olen halunnut hakea Suomen kansalaisuus, ja minä ajattelin paljon tästä ennen. Joo. Joo. No niin, sitten aloitetaan ja taas saat sen 1,5 minuuttia. Eli Okei. aloita puhuminen nyt, ole hyvä. Suomen kansalaisuus, mutta minä haluan hakea tarpeeksi, jos olet asunut Suomessa, mutta se vaihtanut ensimmäinen päivä lokakuuta, eli eilen aloitti, että tarvitset asua Suomessa 8 vuotta, kun teet hakemus kansalaisuus. Minulle on tärkeää, koska hakea kansalaisuus, Suomen kansalaisuus, koska minä haluan asua täällä. Minun tuttu menee päiväkotiin nyt, mutta enemmän koulussa myöhemmin, ja haluan, että hänellä on myös kansalaisuus. Koska minun oma kotimaa myös Euroopassa, ehkä ei ole paljon ero, jos minulla on suomalainen passi. Mutta se Joo. on tärkeää minulle. Joo, aika loppuu jo, mutta Joo. minun oma kotimaa myös Euroopassa ei ole suurta eroa. Onko mulla Suurta eroa. Suomen passi vai ei? Mutta mä haluan sen. Joo, Joo, mä joo. tarkistan tuossa alussa oli voi olla, että internet oli vähän hidas, eli sä sanoit jotakin, mä haluan hakea ja sana tarpeeksi. Mitä sä tarkoitit? Tarkoitatko sitä, että mä haluan hakea kansalaisuutta, kun olen asunut tarpeeksi pitkään? Joo, en mä sano, että haluan hakea, mutta en oli tarpeeksi asu, jos olet asunut Suomessa 5 vuotta. Joo, tarpeeksi pitkään. Mutta se, mutta joo. Joo. Eli mä haluan hakea Suomen kansalaisuutta, mutta en ole asunut tarpeeksi pitkään Suomessa, että voi, mä kirjoitan vähän tarkemmin, että Joo. voisin hakea. Eli jos olet asunut, Suomessa jos, 5. joo, Joo. 5 vuotta, tai ennen oli näin. Joo, eli Joo, ennen. laitetaan tähän näin, että ennen oli niin, että jos olet asunut Suomessa 5 vuotta, voit hakea Joo. kansalaisuutta, mutta
mutta se vaihtui eilen, tai mikä vaihtui? Vaihtuiko laki vai vaihtuiko? Se vaihtui jo ehkä laki, koska nyt on 8 vuotta tarvitset asua Suomessa, jos haluat. Joo, laki. Joo. Eli laki, tai sitten voi puhua, jos ei muista sanaa laki, niin sitten voi sanoa vaikka prosessi vaihtui eilen. Eli nyt sun täytyy asua Suomessa 8 vuotta, kun voit tehdä kansalaisuushakemuksen. Joo. Ja sä Joo. ajattelet pysyvästi Suomessa, tyttö asuu täällä ja käy koulua täällä, niin se on mukavaa, että teillä molemmilla on Suomen kansalaisuus. Joo, mutta se ei ole Joo. sulle niin kuin niin kriittinen asia, koska sä olet, sun oma tai vanha kotimaa on Euroopassa, ei ole niin suurta muutosta muuten, mutta ehkä se status, että Joo. sä olet suomalainen sitten sen jälkeen, niin silloin. Joo, mä ajattelen, että jos minä asun täällä, miksi ei? Niin, kyllä. Joo. Hyvä. Joo, tosiaan se prosessi muuttui ihan just. Joo. No. Ihan just kun minä puhun suomea. Niinpä, niinpä. Eli sä olisit, sun olisi pitänyt, no, ei kannata miettiä sitä, mitä voisi tehdä, vaan Joo. se on, tilanne on Joo. nyt näin. Tehdään sitten yksi tai kaksi mielipidettä, ja nyt sun täytyy olla ainoa puhuja tällä kertaa, niin tässä on mun mielestä ehkä yksi, voi, no ehkä kaksi näistä on vähän helpompia. Toi Alkon monopoli, se on vähän ehkä vanha aihe, koska se on nyt muuttunut jonkun verran. Olet ehkä huomannut, että kaupoissa on viinejä, mietoja viinejä myydään, ja se on vähän, ei ole enää niin vahva monopoli kuin se oli Suomessa aikaisemmin, mutta siitä voi puhua, siitä voi antaa oman mielipiteen. Ja tiedätkö, mikä on Joo. nopeusvalvontakamera? Nopeusvalvonta. Oh, onko poliisikamera, jos Niin. sinä ajat nopeasti, sitten tämä kamera, mikä, joo, trafikkikamera. Joo. Joo, ottaa kuvan, kun sä ajat nopeasti. Ja mä tiedän, että sulla on auto, niin sitten sä olet Joo. varmasti kiinnittänyt huomiota niihin. Puhutaan myös peltipoliiseista. Ja Joo, okei. sit toi C on suomalainen media. Eli suomalainen media, onko se vapaa vai ei? Eli onko siinä jotakin poliittisia yhteyksiä, tai onko se, usein puhutaan, että suomalainen media on aika vapaa, mutta mitä sä ajattelet siitä tai mitä sä tiedät siitä? Niin. Ja täytyy muistaa, että ykitesti tai kielitesti, se ei ole mikään tietotesti, vaan sun ei tarvitse tietää faktoja, vaan sun täytyy vaan kertoa mielipide näistä asioista. Joo. Sitten minä interrog. Minä valitsen nyt. Joo, Mitä? mistä sä haluat puhua? Haluan puhua eka C. Yritän. Joo. Haluatko ajatella hetken aikaa? Ja jos näissä kysymyksissä on jotakin, mitä haluat kysyä, niin. Riippumattomia tarkoittaa, jos on
Ovatko ne riippumattomia? Joo, eli Jos onko. he ovat... Mikä voi Onko, olla? onko vapaa? Että onko joku yhteys esimerkiksi johonkin poliittiseen puolueen tai. Joo. Joo, mä voin aloittaa. Joo, kokeillaan. Ja 2 minuuttia saat Joo. aikaa. Aloita puhuminen nyt, ole hyvä. Minä luen joka päivä sanomalehteen. Ja minun mielestä on, että minun mielestä media, jos me puhumme sanomalehdestä, ei ole puolueessa. On vapaa ja minä tykkään, kun he kirjoittavat erilaisista asioita. Erilaisia asioita myös tykkään, kun tästä kaupungista asukkaat voit kirjoittaa tai lähettää heidän mielipide tästä kaupungista. Ehkä se on tärkeää sanoa, miten me ajattelemme tästä. Minä ajattelen, että kirjoittajalla on vastuu, mitä siellä kirjoittaa. Minä en voi puhua televisiosta, koska minulla ei ole televisio. En seuraa uutisia internetissä, siksi en voi puhua tästä, mutta se näkyy. Näki. Joo, kiitos. Kiitos. Eli en seuraa uutisia televisiosta tai netistä. Ja se näkyy missä? Mitä sä halusit lopuksi sanoa? Joo, se näkyy enemmän vapaa Ahaa, joo. minusta. Eli se näyttää. Tää, tai joskus voisi sanoa näyttäytyy enemmän vapaana. Tai se näyttää, tuossa pitäisi olla, se näyttää vapaalta. Tai se näyttäytyy vapaana, eli se, Vapaasta. minkä näköinen se on Joo. ulospäin, kun katselee. Joo. Mä luen sanomalehtiä ja media. Tässä, mitenköhän tämän pitää, luen joka päivä sanoa, että minun mielestäni media, mitä sä Joo, tarkoitat? sitten tarvitsee me se tarkoittaa, että sanomalehdistä tulee pilkku ja sitten on pitkä. Minä luen joka päivä sanomalehtiä. Minun mielestäni media ei ole puolueessa, mutta Ahaa. minä sanon myös, jos puhutaan sanomalehdistä. Joo, okei. Ei ole puolueellinen, jos puhutaan sanomalehdistä. Eli joo, eli Joo. se on sun mielestä vapaa ja mä tykkään, kun he kirjoittavat erilaisia asioita. Eli ei ole niin kontrolloitu. Joo. Joo. Hyvä, okei. Ja sitten sä tykkäät, otetaan toi tuolta pois, tykkään siitä, että
asiakkaat voivat kirjoittaa tai lähettää heidän mielipiteen heidän kaupungista lehteen esimerkiksi. Joo. Ja silloin voi olla, että se informaatio menee myös niille, jotka tekevät päätöksiä kaupungin asioista. Joo. Joo. Eli näyttää Se on. siltä, että on tärkeää. Joo. Ja Joo, se ajattelen, on tärkeää. joo. Ja mä ajattelen, että kirjoittajalla on vastuu siitä, mitä kirjoitetaan. Onko sulle media enemmän sanomalehdet vai seuraatko sosiaalista mediaa myös? Joskus yle.fi, koska on Okei. WhatsAppissa, heillä on WhatsAppin channel, ja sitten kun minä otan notifikaatio, sitten minä tarkistan, mitä tapahtui, mitä muuta on siellä. Mutta Muuten. en käytä paljon. Joo. Joo. En seuraa, joo, mutta en seuraa. Mä laitan tähän nyt vaikka digitaalista mediaa. Eli Joo, joo. sulle se on Digitaal. enemmän niin kuin Digitaal. uutisia tai lehtiä. Joo. Okei. Hyvä. Joo. Sun mielipide tuli tästä hyvin ja sulla oli aika monenlaisia näkökulmia, vaikka sulla sä et itse käytä kovin laajasti erilaisia medioita, niin sulla on ihan oma strategia, miten sä käytät niitä ja sä kerroit tosi hyvin. Kiitos. Joo. Mitä sä ajattelet? Haluatko vielä tehdä toisen? Sun Joo, me kokemus. voimme. Miksi ei, koska se on hyvä harjoittelu minulle. Niin, sulla on suomeksi sanotaan 1000 taalan paikka. Tuhannen. Joo, sulla on 1000 taalan paikka Joo. nyt puhua. Eli tämä on sellainen harvinainen tilanne, koska normaalisti kurssilla on aina niin paljon ihmisiä, että ei ole aikaa puhua paljon, mutta nyt sulla on, niin ota toinen vielä ja puhutaan vielä yksi mielipide tänään. Mitä tarkoittaa hyötyä Benefit. tästä B? Joo, eli mitä Aha, tai positiivista? haittaa. Mitä Okei. niin kuin Tai positiivista ja haittaa, mitä mitä negatiivista. negatiivista on? Joo, mitä Negatiivista, ongelmia okei. ne tuovat? Okei. Joo. Okei. Haluatko sä sen B:n? Mä voin. Okei. Joo, puhun tästä. Joo. Haluatko aloittaa? Okei. Aloita, Joo, ole. aloitan. Joo, aloita, ole hyvä. Minä rakastan ajamista. Ja siksi ajan joka viikonloppuna. Minä ajattelen, että se on hyvä, kun nopeusvalvonta kameroita. Kameroita ovat tiellä, koska sitten en voi ajaa tosi nopeasti. Joskus kun minä kuuntelen musiikkia ja samaan aikaan minä ajattelen elämästä tai jotakin muuta, minä unohdin, kuinka paljon minun auto sitten kun minun GPS sanoo muisti, kamera tulee,
Sitten minä menen hidasti, hidempi, ja se on turvallista ajaa hidasti, mutta ajattelen, että se on tärkeää, kun kamera ovat siellä, koska kun me tiedämme, että kamera tulee, sitten me olemme varovainen. Minulla ei ole tärkeää kokemusta, kokemuksia tästä, mutta joo. Mitä sä halusit sanoa? Joo. Mutta yksi kerta minä otin lasku Sakot. poliisille. Joo, kerran sain sakot. Sakko. Joo. Joo. Kerran Oli. saan sakot Joo. poliisille. Oliko se sellainen paikka, että oli vaikea huomata, että oli niin matala rajoitus tai joku sellainen, vai oliko tuttu paikka? Joo, ei ollut tuttu paikka, mutta oli paikka, mitä ennen voin ajaa nopeasti, ja sitten tuli 60 merkki, ja minä en nähnyt, kuinka monta voin ajaa siellä. Ja sitten kun minä pääsin merkitys, sitten oli myöhään, myöhään oli myöhässä tietää, mitä nyt minun täytyy. Liian myöhäistä. Joo. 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 Ja ne, nykyään ne antavat aika, vaikka ei ole paljon, voi olla ihan pieni ylitys, niin ne voivat antaa Joo. jo postia. Joo. Mulla on Joo, käynyt totta. joskus niin, että mä olen ajanut, on ollut esimerkiksi rajoitus 40 ja mä olen ajanut 45 tai jotakin, kun on ollut samanlainen tilanne, että en ole huomannut sitä. Joo. Joo, sama ehkä minulla oli 65, mutta Joo. joo. Ei ollut nopeutta paljon. Kun sä sanot joka, niin ei käytetä mitään suffiksia normaalisti. Eli joka viikonloppu, joka viikko, joka päivä, joka ihminen, joka sana on Okei. helppo. Eli ei tarvi laittaa mitään perusmuodon kanssa. Se on hyvä sana. Okei, kiitos. Ja katsotaan, oliko täällä jotain hyvää. Ajattelen, että on hyvä, että on. Ne ovat tiellä. Siksi, että en voi ajaa nopeasti ja sitten en voi ajaa nopeasti. Ja kun sä kuuntelet musiikkia, ajattelet elämää tai jotakin, joo. Jotakin muuta. Unohdin kuinka nopeaa voin ajaa Joo. tällä tiellä. Joo. Ja sitten sun navigaattori, tai mä otan tuosta ehkä pois, että toi, mä luulen, että toi riittää täällä. Eli kun sitten mun. Mikä sulla, käytätkö sä kännykkää vai navigaattoria vai? Joo, kännykkä. Joo, GPS tai kännykkä tai sovellus, applikaatiosovellus muistuttaa, että kamera tulee. Mitä sovellusta Joo. sä käytät? Käytätkö sä Waze tai Google Maps tai Google Map.
Okei, joo. Google Map. Joo. Maps. Joo, Google Maps. Joo, se on turvallista ajaa hitaasti ja mä ajattelen, että on tärkeää, että kamerat on siellä, koska sitten me osaamme Hidastan. olla varovaisia. Joo. Kerran oli sellainen paikka, missä nopeusrajoitus oli muuttunut ja et nähnyt, mikä rajoitus siinä oli. Ja sitten oli liian myöhäistä. No niin, Joo. hyvä. No. Onko Tässä. tämä minä oli mitä sana? Mä hidastan. Joo. Hidasta. Joo. Joo. Eli Hitaasti. joo, hidastaa, eli sovellus, se applikaatio muistuttaa, että mun täytyy hidastaa vauhtia. Hidastaa. Joo. Eli mä menen hitaammin, mun täytyy hidastaa vauhtia. Voi sanoa myös vastakohta nopeuttaa. Nopeuta, oho, okei. Okay. Hyvä Hidastaa. verbejä. Hyviä Joo. verbejä. Joo. Suomi on siitä kiva Kiitos. kieli, että me voidaan tehdä aika usein, jos meillä on joku esimerkiksi adjektiivi tässä hidas, niin me voidaan tehdä siitä verbi. Laitetaan siihen vaan ta. Eli hidas on hidas, mutta verbi olisi hidastaa ja nopea Hidastaa. ja sitten nopeuttaa. Tulee siihen perään, niin me saadaan verbi. Joo. Voidaan tehdä uusia sanoja helposti. Hei. Joo, kiitos. Tosi hyvä, Joo, kiitoksia. oli kiva puhua. Joo, nyt pääsit puhumaan paljon ja annoit hienot esimerkit myös meidän kuulijoille. Ja mä varmaan laitan perjantaina sellaisen session. En ota siitä rekordia, mutta jos joku nyt katsoo tämän Sisunautin mallivastausoppitunnin, niin jos sulla on jotakin kysyttävää, niin voi tulla. Jos joku menee perjantaina testiin jo, niin sit se voi olla myöhäistä, mutta voi tulla kyselemään, jos menet myöhempään testiin, niin perjantaina teen semmoisen pienen Joo. oppitunnin, niin kuka vaan voi tulla sinne kyselemään. Okei. Joo. Kiitos. Kiitos paljon ja Aishulle myös oikein hyvää Kiitos. työpäivää, Hyvää Siani. jatkoa. Joo, kiitos paljon, Siani. Kiitos. Kiitos. Hei Nähdään hei. myöhemmin. Hei hei, Aisu. Hei hei.